Häpyhuulet suukon saavat, häpyhuulet muistetaan. Häpyhuulet tuulessa lepattavat. Siinä oli laulua, taas pientä laulua. Tämä lauluahan on tie vaikka kesällä levytetään tästä uusi hitti. Tai sitten toinen voisi olla, että saat multa lahjaksi sä vitun nahkaviitan. Lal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 a. Saat multa lahjaksi sä vitun nahkaviitan. Jollahan oli näistä laulusta tämmönen hiekkaa pyllyröjä kävi. Sillä jossain vaiheessa, kun se olisi sanonut, että mitenkä minä tämmösiä laulan, että aijaa, että nyt työpaikalla pomo on suuttu, niin meillähän on se semmonen sopimus, että ensinnäkin minun pomo on sen verran huumorintajunut, että se älyvä itsekin, täyspäinen ihminen älyvä, että nämä on huumorihommi. Ja ne ei suinkaan ole vaikuttanut sen yrityksen niin myyntiin negatiivisesti, että se myynti ei ole suinkaan laskenut, vaan siinä on tapahtunut semmoinen päinvastainen vaikutus, että enkä minä nyt tarkoita sen laulusta, mutta on niin kuin yleisesti. Ja vapaa-ajalla kun minä olen täällä kotona, niin minähän saan laulella mistä haluan ja näin poispäin, että ei ne vaikuta, että se on vähän vanha-aikainen ajattelutapa, että se vaikuttaa siihen ja näin, että huumoria pitää olla ja työvideot on sitten, esittelyvideot ja tämmöiset on erikseen, että niissä ei sitten höpötetä mitään muuta kuin ja kalastussa, että siellä ei käytetä myöskään, niin mitään semmoista kielenkäyttöä, että siinä on se ero tullut. Tämä vapaa-aika on sitten niin asia erikseen, kun minä olen kotona. Mutta turhakkaan sitä selittämässä, jos joku ei älyä, niin mitäpä siitä sen enempää selittää. Onko se Batman siellä? Batman! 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 Batman. No tiellä hän on. Syömä mies, katoppa. Vähän luumua siitä. Onpa hyvää luumua. Kyllä se ruoka maistuu. Vähän porkkana tai otettiin ja lähti ruoas vähän luumua tuosta. Vähän luumua, niin kylläpä passo. Kyllä on hyvää. On se niin hyvää, kyllä tuo ruoka on. Tämän näköisin.